keskikesä on muotoon leikattavien pensaiden leikkausaika. Tämä aita saa kasvaa noin 1,5 metrin korkuiseksi aidaksi, joten kasvussa olevaa pensasaitaa leikkaa niin, että jäljelle jää noin 15 senttiä uutta kasvua. Jätän aidan alaosan leveämmäksi kuin yläosan, jolloin alaosa saa valoa ja lehdet pysyvät oksassa. Leikkaan aitaa vähintään kerran vuodessa. Jos on niin, että tämä aita nyt kasvaa loppukesän aikana vielä, niin tasoitan sen kasvun ensi keväänä ennen kuin lehdet puhkeavat.